Tervetuloa taas tänne ultimaattiselle värkkäyspajalle. Tämänkertaisessa erikoispitkässä jaksossa tehdään loppuun tuo jarrupenkin runko. Ja sitten mulla herättää henkiin tuota erikoisässää tuo jarrupenkin toista testiä varten. Mutta ennen testaamista mun piti tehdä tuohon moppoon niinkin pieni juttu kuin valaa uusi sylinterin kansi. Homma oli niin paljon, että loppui aika kesken tältä videolta ja siitä lisää videon lopussa. Joo, nyt mä oon taas aikani pohtinut tätä hommaa ja nyt mä aluksi suunnittelin, että mä kokeilen tällä 40 samurailla sitä lopullista testiä, että paljonko siitä lähtee kunnon vauhdissa sitä jarrutehoa. Mutta sitten mä tajusin, että ei tällä 40 samuralla niin ei tällä saa kiihytettyä kuin ehkä johonkin 60 vauhtiin. Tai pääsisi sillä lujempaakin. Tai saisi sen lujempaakin pyörimään, jos laittaisi pitemmät välit, mutta en mä jaksa ruveta sitä säätämään. Niin sitten mä ajattelin, että mä nyt kokeilen sitten tällä erikoisassalla, kun tätä varten mä oikeastaan rakennankin tuon dyno. Eli tällä kokeilen pyörittää johonkin 100 vauhtiin tuon dyno. Mutta nyt tässä on taas sitten se ongelma, että mä en pysty oikein pitämään tuota mopua käsissä ja kaasuttamaan sitä toisin kuin tällä. Nyt mun on pakko sitten ruveta tekemään tähän semmoista runkoa, että se mopo saa siihen kiinni ja siihen rullan päälle. Eli se olisi taas hitsausta ja rälläköintiä. Tuntuu, että ei tämä tule ikinä valmiiksi. Vaikka sitä kuin tekee, niin aina puuttuu jotakin. Täällä alkaa tuntumaan, että tämä on jo jonkinlainen itsekidutuksen muoto tehdä näitä projekteja. Pikkuhiljaa vaan tekee, niin ehkä se sitten joskus valmistuu. Eli tähän pitää tehdä semmonen jonkinlainen runko, mikä on kiinni tässä kehikossa ja sitten tänne tulee semmonen eturenkaan kiinnike. Nyt mulla olisi tavoite tässä, että se olisi mahdollisimman yksinkertainen rakenteeltaan ja sen pystyy helposti purkamaan ilman työkaluja sitä varten, että tämä saa tarvittaessa pois tieltä tämä dyno, jos pitää saada auto tänne talliin. Oikeastaan yksi syy, miksi mä rupesin tekemään tämmöistä sähköjarrua enkä semmoista hirvittävän painavaa inertiadynoa, niin se on juurikin siinä, että tämä pystyy helposti siirtämään pois tieltä. En tainnut mainita sitä siinä ekassa videossa, missä mä suunnittelin tätä jarrudynoa. Eli mä teen se jotenkin niin, että mä teen tähän sellaisen kiinnikkeen sille runkopuomille ja se on sellainen irrotettu, että se voi nyppästä pois tuosta. Eli tähän joku lyhyt putki pystyy ja sitten siihen joku liitosviritelmä. Tähän tulee tää vaakapuomi, mutta se tulee oikeasti vähän alemmas. Ja sitten siihen pitäisi liittää tämä putki tälleen kulmassa. Nyt onkin vähän hankalempi operaatio rälläköjä tuosta tuo pää semmoiseksi, että se sopii tuohon. No, miksei sovi? Niin jo 15 minuuttia myöhemmin. Joo, ja sitten mä alan tekee sitä pikaliitoskappaletta näitten väliin. Mulla on tämmönen erittäin jööti akselin tumppi. Tai mikäli että mä on. Olisikohan tää mahdollisesti joku kuorma-aato akselitappi tai joku. Mä sorvan tästä semmoseen hyvällä sovitteella olevan tapin tuonne väliin. Ekana mä kokeilen, että eihän tää vaan karkastua. Se aika kovalta tuntuu. Kyllä tää viila siihen purree, mutta aika heikosti. Jos oli karkastus se tappi, niin en alas sen kanssa taistele. Sitten mulla on tässä tämmönen hydraulisylinterin korkki. Tämä ei ainakaan oo karkastua. En tiedä, värin perusteella tää saattaisi olla valuurautaa, niin mun olisi tarkoitus hitsata toinen pää. Kyllä se varmaan onnistuu. Nyt mä kokeilen porata tätä, niin näkee, että onko tää valuurauta. Kyllä se on, kun siitä tulee tuollaista pölyä. Jos se olisi terästä, niin siitä tulisi lastuja. No jos tähän tulee hitsaushalkiamia, niin
halata se sitten vielä pultilla kiinni, niin kyllä kai tästä pitäisi tulla ihan hyvä. Joo, tässä olisi nyt paluurata holokki. Tämähän ei taaskaan mennyt niin kuin olisi pitänyt. Tämä putke sisäreuna on epätasainen, niin tähän on melko vaikea saada semmoista tiivistä, mutta kumminkin liukuvaa sovitetta. Eli mun olisi pitänyt sorvata tää sisäpinta tasaiseksi. Sitten mä huomasin, että mä en voi sorvata ennen kuin mä oon tehnyt tuon leikkauksen tonne. No, sitten mä purin hammasta ja tein uuden putken. Sitten mä täältä sorvasin näin. Sorvasin sen verran, että se aika naftisti rupesi menemään sinne ja sitten olin tyytyväinen. Mutta sitten mä huomasinkin, että kun mä suunnittelin, että tää pitempi osa on se liukuva ja sitten tää lyhyempi pätkä hitsataan. Ja minähän en sorvannut noin lyhyesti vaan. Niin se ei nyt onnistunut sekään. No sitten meni hermot ja sorvasin tämän pään nyt ohuemmaksi ja se menee nyt tänne ja pitää vielä koittaa hiuaa noita rösöjä tuolta, niin se pitäisi mennä loppuun asti. En viitti alkaa tuota valuuraataa hitsaamaan, kun se halakia kuitenkin se sauma, niin tekin tämmöset pidätinruuvit. No niin, se kiinnike on nyt siellä ja sitten mulla on tässä tämä runkopuomi. Se on hitsausta vaille. Joo, nyt ostaa puomi hitsattu. Sitten seuraavaksi pitäisi tehdä semmonen tuki tänne päähän. Sen pitäisi olla semmonen, että sitä pystyy siirtämään. Ja sitten siihen yläpuolelle tulee joku taso, mihin saa sitten se eturenkaan kiinnikkeen. Mä rälläköin 2 tällaista. Mä tarvin näitä vielä 2 lisää. Mutta tää mun dyykattu 5 millin lattarata alkaa loppua ja mä haluan säästää tätä viimeiseen asti, niin on tässä tämmönen vanha Hondan takartaas, niin tästähän saa pikkusen soveltaa. Todii, ja siinä olisi taas 1 rälläköintimaratoni tehty. Kylläpä tuli taas hyvää mieli, kun sai kierrätettyä tästä tämmöset palikat. Ja tässä olisi nyt sitten rakennussarja tuo etutuen tekemissä ja sitten vain taas hitsiliimaa. Joo, tässä olisi nyt tämmönen tuki. Tässä koitin hitsata tuota huonekaluputkia, niin se ei kyllä onnistunut tuolla puikolla. Pitää sensuroida nuo saumat tuosta.
mutta ei ole vielä lähelläkään valmista. Mutta mun pitää tehdä tänne semmoset pultin kiinnikkeet, että tämä saa kiristettyä tähän. Toivon mukaan se sitten pysyy siinä sen verran lujasti, että se ei liiku tällä lailla. Joo, nyt mä sorvasin tämmöset palikat. Nää saan kierteet tuolla. Nämä tulee tähän yläkappaleeseen. Yhdestä tuli ohuempi, kun tein aluksi 10 milliä paksu, mutta sitten siihen tulikin aika ohut seinämä, niin mä tein loppuista paksummat. Joo, nyt olisi tää etukiinnikkeen runko valmis. Ei tietenkään löytynytkään 2 tuommoista pitkää pulttia, mutta tää silti pysyy tosi hyvin. Ja seuraava operaatio, tähän joku vaneerilevy. Joo, tässä olisi nyt tää pohjalevy. Mä ruuvaan tähän tämmöset vaneerit. Se eturengas menee sitten näitten väliin. Tässä onkin nyt yksi haaste, kun mä haluan, että se mopo pysyy tässä mahdollisimman tukevasti. Se ei todellakaan saa kaatua siitä. Ja sitä ei saa joutua virittelemään puolta tuntia, että se pysyy tuossa päällä. Niin tästä voi joutua sitten tekemään monta eri versiota tästä etutuesta. Sitten tässä on sekin ongelma, että tähän pitäisi pystyä laittamaan erilaisia mopoja, missä on eri levyinen tuo eturengas. Joo, tämä olisi nyt tämmönen. Mä kokeilin käyttää tätä mopoa tossa ja kyllähän se on ihan järkyttävä ähkintä ja puhkinta, kun se yksin nostaa tohon. Niin tähän pitää tehdä vielä jotakin apua ja tähän semmonen lauta. Sitten voisi olla, että kun tekis rampin tänne, niin se olisi paljon helpompi työntää siihen. Joo, nyt me ollaan tekemään tähän sitä keskilautaa. Pitää tehdä sellaiset kiinnikeraudat tähän. Nyt taas kierrätysmeininki käyttöön. Nämä on jostain vanhasta joulukuusen jalasta. Niin mä saan näistä tehtyä ne raudat. Joo, nyt olisi valmiit nämä kiinnikeraudat. Tuonne tuli taas niin hirveitä saumoja, että pitää yrittää varmaan sensuroida nuokin. Sitten mä totesin, että nämä taipuu liian helposti nämä, kun ne on näin ohuet, niin sitten mä laittoin tällaiset tuet hitsasin vielä. Joo, nyt ne on siinä ja ihan tukeva oloset on. En tiedä, oliko ehkä pikkusen overengineerattu nämä, mutta olisi saanut varmaan tehtyä helpommallakin. Toinen mikä tuli mieleen olisi, että 4 putki vaan ja sitten olisi siihen 4 putkeen sahannut loveen. Mutta sainpahan käytettyä sen joulukuusen jala.
Joo, nyt tämä taso olisi valmis. Se jopa kesti ihan hyvin painua, että tässä kestää istua eikä se kipaannu. Ja tähän tulee sitten sellainen irrallinen pala. Tässä on sellainen idea, että jos tähän pitää laittaa joku lyhyt mopo, niin tästä irrotetaan se pala ja sitten tätä mahtuu siirtämään taaksepäin. Mutta eipä olla vielä valmiita. Nyt vielä tänne pitää tehdä joku ramppi, että se on helppo taluttaa tuohon. Joo, siinä on se putki. Mulla on tämmönen huonekalun jalaka. Mä katkasin se ja se siihen. Sitten lauta siihen. No niin. Ai että mikä viritys. Ai että kyllä minä oon ylpeä tästä. Kokeillaanpa nyt laittaa tuo mopo tuohon päälle ja testata, että kuinka kettumainen homma se on. Jos siinä menee hermot, niin minä en hyväksy sitä. Jos siinä joutuu liikaa pinnistää, niin mulla menee hermot ja ne menee aika helposti. Niin tuota pitää sitten parantaa. Sehän meni helposti. Pysyy vielä pystyssä. Joo, nyt tässä periaatteessa pitäisi alkaa herättää henkiin tätä erikoisessa. Ja nyt jotkut ehkä muistaa, että mä silloin siinä loppukesän videossa mä kerroin, että tässä oli vikaa tässä moottorissa. Että se, no ensinnäkään siinä ei ollut tehoja oikein ja sitten se lopussa rupesi pätkimään ja sammu. Sitten kun se jäähtyi, niin se lähti taas uudestaan käyntiin. Ja se vika on hyvin luultavasti tässä kannen palotilassa. Eli tää vuotaa tuolta tulupan kierteestä vuotaa tänne pintaan. Ja se paino on pullauttanut tuota epoksia pois tuosta, kun mä yritin paikata sen vuodon epoksilla, mutta sehän oli totta kai naurettava yritys. Eli seuraavaksi pitäisi ruveta taas valuuhommia. Minä on niin perfektionisti, että en viitti yrittää täyttää sitä reikää tikillä ja sitten tehdä uusia kierteitä, kun mä vähän epäilen, että siitä ei tule hyvää. Ja tässä on nyt uusi 3D-tulostettu mallikappale uutta palotillaa varten. Ja mä oon nyt muokannut tätä sille, että tähän tulee 3 tämmöistä sakaraa. Niin tää vesitilan kansi tulee sitten ruuveilla kiinni. Kun nyt mulla on tuossa tollanen iso kierre ja se sitten ruuvataan tuohon noin, mutta tuo osoittautuu aika ongelmalliseksi. Siinä piti olla tää tiivistepinnan etäisyys justiinsa oikea, että se sattuu tämä letkun lähtö oikeaan suuntaan. Niin siinä ei ole oikein järkiä. No niin, ja sitten alkaa tää muotin tekeminen. Eli mulla on tässä nämä muottilaatikot. Sitten valuu hiekkaa. Tässä on kaatokanava, meinas unohtua. Ja nyt mä laitan tähän päälle tämmösen syöttökuvun mallikappaleen. Mä luulen, että se syy miksi sinne vanhaan palotillaan tuli se huokone, mistä se vuotaa, niin se johtui siitä, kun mä en käyttänyt tätä. Niin tällä alumiinilla sinne tulee hirveän herkästi huokosia ja ne tulee yleensä sinne, mistä se jähämettyy viimeisenä. Niin kun tämä on tämmönen paksu, niin tää tulee tähän päälle, niin tämän pitäisi jähämettyä viimeisenä. Niin sinne itse palotillaan ei pitäisi jäädä huokosia. Mutta se on aika pitkälti myös tuurista kiinni. Toivotaan, että käy parempi sekä tällä kertaa.
Nyt mä laitan tätä talakkia tässä vaiheessa, niin sitten se hiekka ei enää tartu noihin kanaviin, kun mä puhaltelen tätä. Sitten tähän vastakappaleeseen mä kaivan pienen kanavan tähän. Tästä se alumiini sitten valuu sinne. Ja tämä viimeisen kanava on hyvä olla tässä alapuoliskossa, niin silloin se muotti täyttyy alhaalta päin. Sekin osaltaan vähentää niitä huokosia, kun se hiljalleen täyttyy alhaalta, eikä sinne valuu sellaista vesiputtosta, mikä pyörteilee. No niin, katsotaanpa mitä sulatuskandidaatteja mulla on nyt. Eli tämmönen harkonpolainen edellisestä sulatuksesta. Sitten minä sain lahajutuksena tämmösiä leiponeita sylintereitä, niin tässä on vissiin Peugeot-skootteri sylinteri, niin sieltä on pinnoite lähtenyt kävelemään. Eli tää on joku kiinalainen, mikäli huonolaatuinen. Tämmöiset sylinterit ansaitsee karmean lopun. A-softaa ja sulatusuunissa. Se ei ihan mahu tonne, mutta kyllä se tosta valahtaa sinne, kun sillä tulee kuuma. Joo, eli kello on kohta 10, niin erittäin hyvää aika sulatella. Joo, oli ihan kohtuu hasardimeininki, kun ei käytännössä nähnyt mitään sieltä hitsimaskin takkaa. Niin tää valo ei osoittanut tähän. Melkeinpä sokkona kaatoi. Näkkiin tuo suojapellin tuossa, niin jonkun verran meni ohi. Tuo tuluvi yli tuo. Mutta tärkeintä, että kiinalainen sylinteri on nyt tuhottu. Ja siitä tulee minulle uusi osa. Näyttää ihan hyvältä. Joo, mä sorvasin täältä tuon kierteen pois. No niin, ja sitten sorvataan tuo palotila. Mä sorvasin tähän nyt tällaisen olakkeen, että se pikkusen uppuaa sinne pyttyyn. Parantaa tiivistystä ehkä. Ja sitten sorvataan tää paljealue. Mun pitää laittaa tää kelekka nyt siihen oikeaan kulumaan. Joo, nyt mä porasin ton tulupareja ja
nyt siellä ei näytä olevan niitä huokosia. Nyt mä sitten viimeistelen ton palotilan tällä muototerällä. Ja sekään ei ole tietenkään ihan sama, että minkä muotoinen sitten palotilasta tulee. Ja mä oon tehnyt tällaisen piirroksen, ja tällaisella pitäisi tulla suunnilleen 14 puristussuhe. 50% paljealueen leveys. Mutta viimeksi kun mä tein tämän mukaan, niin siitä tuli pikkusen liian iso ja se puristussuhe taisi olla alle 13. Niin mä teen nyt vähän pienemmän. Joo, nyt olisi valmista ja uusi kansi. Semmoset 4 tuntia meni sorvata ja tehdä nämä kaikki reijät ja kierteet. Tähän pitää vielä porata 3 reikää. Mutta mä en oo vielä ehtinyt tulostaa sellaista jigiä, millä mä saan ne porattua. Tuossa on nyt O-rengas, mikä tiivistää tuo. Siinä vanhassa kannessa oli sekin ongelma, että se vuosi vettä tuosta. Nyt tuolla ei oo mitään isoa huokosta tuolla tulupan kierteessä. Siellä on semmosia pieniä neulanpääkuplia ja niitä tulee tähän alumiiniin melkein väkisinkin. Ne ei nyt oikeastaan, tai ne ei nyt yleensä haittaa, kun ne on vaan sellaisia pieniä kuplia. Joo, ja sitten seuraava vika. Elikkä tässähän ei pysy tää kaasari kiinni. Mulla sillä vauhtipäivillä lähti tää kaasari aina irti jokaisen kiihdytyksen jälkeen. Varmaan silläkin oli osansa niihin käyntiongelmiin. Ja se ei silti pysy tää kaasari, vaikka tässä on tämmönen huulos tässä imukaulussa. Ja mulla oli klemmarikin siinä. Se yksi vika on ainakin se, että tää osoittaa vinnoon tää imukaalu, kun tämä oli suunniteltu siihen samurain runkoon, mutta nyt sen pitäisi osoittaa suoraan. Mä teen sillä, että mä katkaisen tämän ja sitten käännän tuota ja hitsaan sen takaisin. Joo, tässä olisi nyt nämä osat valmiina. Tähän vesikanteen piti hitsata tuota nippaa, kun tämä halakes, kun tässä oli silloin se kierre, niin tää oli niin tiukassa kiinni, että mä pistin tähän meisseliin ja sitten väänsin sitä ja niin tämä nippa halakes. Ja eihän se tuo alumiinin hitsaaminen taho onnistua aivan hirvittävän vaikea, mutta kyllä siihen nyt jotenkin sai täytettyä ja sitten tremeelillä siistittyä. Mä nyt vähän veikkaan, että tuo vuoto, mutta pitää sitten hitsata vielä lisää, jos se vuoto. Sitten samaa tämä imukaalan kanssa, että saama oli niin hirviä, että sitä ei olisi kehannut näyttää edes ala-asteen opettajalle, mutta tremeeli teki siitä siistiä. Ja nyt kävi näin, että tähän jaksoon oli tarkoitus tulla tuo jarrupenkin testaus, mutta siitä videosta tuli melkein 50 minuuttia pitkä, niin mä päätin jakaa sen 2 osaan. Ja se seuraava video on jo käytännössä valmis, niin yritän pitää lupaukset, että se tulee alle viikon päästä. Kiitos kun katsoit tämän kertaisen Mopohullun päiväkirjat jakson ja se on moro.